Ctrl-C ja Ctrl-V on varmaan sinulle tuttuja Windowsin näppäinyhdistelmiä. Eli Ctrl-C pystyt kopioimaan jonkun kohteen ja Ctrl-V liittämään sen jonnekin toiseen paikkaan. Voit kuitenkin käyttää myöskin tähän liittämiseen Windows-lippunäppäin plus V:tä, mikä onkin siinä mielessä parempi, että tällä Ctrl-V:llä sä voit liittää vain sen viimeisen leikepöydälle tallentun kohteen. Mutta Windows-lippunäppäin ja V antaa sulle leikepöydän historian näkyviin, josta voit sitten valita, minkä tallennetun kohteen voit liittää jälleen siihen dokumenttiisi. Eli laitan tuohon kursorin vilkkumaan ja painan Windows-lippunäppäin plus V:tä. Saan näkyviin tänne tämän leikepöydän historian ja täältä voin jonkun vanhemmankin leikepöydälle tallennetun kohteen sitten sen jälkeen liittää tähän dokumenttiin. Näin. Ja tosiaan tämä Ctrl-V sijasta suosittelen käyttämään Windows-lippu-V:tä. Voit kopioida sitten tai liittää sieltä myöskin niitä vanhempia leikepöydän kohteita. Sinun kannattaa varmistaa, että tämä asetus tässä Windowsissa on päällä, että tämä leikepöydän historia näytetään. Niin kannattaa hakea täältä Windowsin asetuksesta. Ja leikepöydän asetukset löytyy tuolta, kun lähdet kirjoittamaan tuonne hakukenttään. Ja täältä pitää katsoa, että leikepöydän historia on käytössä. Ja tämä leikepöydän historia voidaan ottaa käyttöön myöskin kaikissa laitteissa, mutta silloin pitää olla tämä Microsoftin tili käytössä ja olla kirjautuneena Microsoftin tilillä. Mutta täältä tosiaan tämä käyttöön, jonka jälkeen pystyt käyttämään tätä Windows-lippu V-näppäintä aina liittämisessä.